Hei kaikki ja oikein lämpimästi tervetuloa tänne Taideyliopiston taidepisteeseen sekä tänne paikan päällä että siellä kotikatsomoissa. Mun nimi on Sonja Lindfors, mä olen koreografi ja taiteellinen johtaja ja tänään täällä teidän juontajana. Taidepiste on siis Taideyliopiston kaikille avoin ja maksuton tapahtumasarja, jossa käsitellään yhteiskunnallisia ilmiöitä monialaisen keskustelun ja taiteen kautta. Taidepiste järjestetään kerran kuussa täällä Musiikkitalon lämpiössä, mutta myös siellä YouTubessa. Eli Taideyliopiston YouTubesta voi siis tätä seurata. Ja toimintaa tukee Louis ja Göran Ehrnroothin säätiö. Tänään meillä on aiheena ei enempää eikä vähempää kuin taide jokaisen oikeutena. Mahdollisuus taiteeseen ja kulttuuriin on kaikkien perusoikeus, mutta edes täällä Suomessa se ei tällä hetkellä toteudu. Ja tänään me keskustellaan siitä, että miksi näin on ja mitä tälle voisi tehdä, eli miten me voidaan edistää yhdenvertaisuutta ja saavutettavuutta. Ja ensin me lähestytään tätä aihetta keskustelun kautta, mutta sen jälkeen meillä on luvassa musiikkia ja monologeja ja täällä esittävänä tahona on Porttiteatteri. Ja siitä me puhutaan keskustelun jälkeen pikkasen lisää. Mitäs muuta? Jos et ole täällä paikan päällä, niin ei hätää, koska siellä YouTubessa sä voit myös osallistua keskusteluun kommentoimalla, eli sinne kommenttikenttään voi laittaa keskustelua. Me ei ikävä kyllä täältä niitä nosteta keskusteluun, mutta jälkikäteen siellä voidaan jatkaa. Ja ei muuta kuin hypätään suoraan aiheeseen. Eli mä istahdan tänne, kuten ehkä näette, niin meillä on täällä 3 aivan upeaa keskustelijaa, tekijää, ajattelijaa, asiantuntijaa. Ja lähdetään täältä liikkeelle. Meillä on täällä Petra Laiti. Ja Petra on saamelainen aktivisti, kirjoittaja ja kauppatieteiden maisteri. Laiti on herättänyt tietoisuutta saamelaisten oikeuksista vuodesta 2016 saakka eri sosiaalisen median kanavien kautta. Blogikirjoituksissaan, twiiteissään ja Instagram-kuvissaan Laiti käsittelee niin alkuperäiskansojen maaoikeuksia, kulttuurista omimista kuin eettistä matkailuakin. Laiti työskentelee eduskunnan poliittisena avustajana, minkä lisäksi hän työsti kotiinpaluunäyttelyä Suomen kansallismuseolla. Ja käykää katsoa tämä näyttely, se on todella upea ja tärkeä. Lisäksi Laiti pitää käsitöistä, valokuvaamisesta ja veneilystä. Nämä ovat tärkeitä asioita oikeasti. Harrastaminen on tärkeää. Eli tervetuloa Petra. Kiitos. Yes. Sitten meillä on täällä Tuulikki Laes, eli Tuulikki on aktivistitutkija ja akateeminen yrittäjä, joka uskoo musiikin ja taiteen mahdollisuuksiin yhteiskunnan haasteisiin vastaamisessa. Niin mäkin uskon. Hän on asiantuntemuksensa ja kiinnostuksen kohteen. Hänen asiantuntemuksensa ja kiinnostuksen kohteensa ovat erityisesti musiikki- ja taidekasvatuksen eriarvoisuuteen liittyvät ilmiöt, kuten ageismi, eli ikäsyrjintä, ja ableismi, kriittisen pedagogiikan uudet muodot sekä soveltava systeemiajattelu. Ja Tuulikki oli mukana Arts Equalin 2 tutkimusryhmässä vuosina 2015 ja 2019. Ja tervetuloa Tuulikki. Kiitos. Yes. Ja sitten 3. vieraana meillä on täällä Jussi Lehtonen. Ja Jussi on Suomen Kansallisteatterin kiertueen näyttämön taiteellinen suunnittelija, näyttelijä ja ohjaaja. Ja kiertueen näyttämö vie teatteriesityksiä hoitolaitoksiin ja vankiloihin sekä tekee yhteisöllisesti suuntautunutta dokumenttiteatteria. Lehtosen viimeisimmät ohjaukset ovat Kansallisteatterin Toinen koti ja Undocumented Love, joissa hän työskenteli pakolaistaustaisten taiteilijoiden kanssa. Ja Lehtonen oli myös taiteilijatutkijatohtorina mukana Arts Equal-tutkimushankkeessa vuosina 2015–2021. Tervetuloa Jussi. Kiitos paljon. Ja sä olet myös jotenkin ehkä mukana tässä Porttiteatterin toiminnassa tai kirjoittanut siitä jotenkin. No mä oon ollut siellä alkujuurissa vahvasti mukana. Noniin, mahtavaa. Eli kaikenlaisia kosketuspintoja on täällä meidän vierailla. Meillä on aivan valtavan laaja aihe ja mä tiedän tämän heti. Mä jo sanoin tuossa aikaisemmin, että yhdenvertaisuudesta taiteen kontekstissa me voitaisiin puhua vaikka seuraavat 20 vuotta, mutta yritetään kuitenkin lähteä liikkeelle. Mä toivon, että tämä voi olla aika tällaista rentoa tämä keskustelu ja toivottavasti kaikille katsojille ja kuulijoille jää jotain vähän työkaluja tai ymmärrystä siitä, miten he voi yhdenvertaisuutta lähestyä tai edistää taiteen kontekstissa. Mutta ekana kysymyksenä mulla olisi teille, että
Väitteenä tuolla Taideyliopiston nettisivuillakin lukee, että tällä hetkellä yhdenvertaisuus ei toteudu Suomessa taiteen kontekstissa. Miksi tämä on näin ja miten se ei toteudu? Miten se ei toteudu? Haluaisitko Jussi aloittaa? Joo, mä aloitan mielelläni tästä aiheesta. No mä itse työskentelen tosiaan teatterissa, Kansallisteatterissa ja ajattelen, että kyllä teatterin ovi on ahdas. Siitä ei kaikki pääse läpi. Lähdetään liikkeelle ihan konkreettisista asioista, niin kuin lipun hinnoista tai muista syistä, miksi niin kuin on vaikea tuonne Helsingin keskustan Rautatientorille päästä. Mutta sitten on toisenlaisia syitä, jotka on niin kuin tietyllä tapaa näkymättömämpiä, että ihmiset ei vaan koe sitä asiaa omakseen. Ne ei koe, että niillä olisi mitään tekemistä sen koko asian kanssa. Kansallisteatteri esimerkiksi ja monet muut taidelaitokset voi näyttäytyä aika elitistisina. Ja sitten ongelma on myös se, että mikä on Kansallisteatterin vaikka tarina, että se on 150 vuotta sitten perustettu Helsinkiin ensimmäisenä suomenkielisenä teatterina koko maailmassa. Tässä kaupungissa kaikki teatterit oli venäjäksi tai ruotsiksi. Mutta nyt tässä nykyisessä yhteiskunnallisessa tilanteessa niin meillä on kuitenkin niin sanotusti monikielinen ja kulttuurinen Helsinki, jossa on niin kuin hirveän monenlaisia ihmisiä ja ehkä monet kokee, että se mitä siellä näyttämöillä tapahtuu ei liity heidän elämänsä millään tavalla, koska meidän näyttelijäkunta esimerkiksi on täysin suomalaissyntyinen, valkoihoinen, hyvin suomenkielinen. Suomen kielen vaaliminen on meidän tärkeä tehtävä, mutta yhtä aikaa niin toivoisin, että meidän teatteri tulevaisuudessa puhuisi muitakin kieliä ja että meidän siellä näyttämöillä olisi monenlaisia ihmisiä, monentaustaisia ihmisiä ja siten myös sinne katsomoon he löytäisivät tiensä. Erilaisia projekteja on tehty, mutta että se rakenne ihan pysyvästi muuttuisi, niin siinä meillä on vielä aika paljon työtä tehtävänä. Haluaisitko jatkaa tästä, Petra? Eli Jussi nyt ainakin sanoi tuolta jo kieliasia, se, että kaikki ei koe vaikka teatteria tietyn kielistä, tietyn näköistä, tietyn kontekstista teatteria omakseen. Niin kun tässä on monia tekijöitä. Mitä sulle tulee mieleen tästä? Minkä takia yhdenvertaisuus ei tällä hetkellä toteudu? No mä tarkastelen tätä kysymystä ehkä vähän laajemmalla skaalalla. Mä jotenkin näen sen näin, että kun taide kuitenkin, tai taidemaailma, kulttuurimaailma kuitenkin aina heijastaa sitä yhteiskuntaa, josta se kumpuaa, josta se syntyy. Ja kun meillä on yhteiskunta, jossa yhdenvertaisuus ei toteudu ja jossa vähemmistöt on eriarvoisessa asemassa paitsi valtaväestöön nähden, niin myös keskenään, niin tavallaan on vähän jopa ehkä surullisella tavalla aika luonnollista, että se sama rakenne myöskin taidemaailmassa toistuu. Sitten toisaalta ehkä voi sitä lähestyä niin kuin siitäkin suunnasta, että kun taidemaailma, kulttuurimaailma kuitenkin perinteisesti on ollut aika paljon niin kuin liberaalimpi ja vapaampi maailma itseilmaisulle kuin muu yhteiskunta, ja se on myöskin vähemmistöille ollut hyvin olennainen paikka, jossa itseään on voinut toteuttaa ikään kuin ilman stigmaa, niin siltikin niin etenkin niin kuin siitä näkökulmasta niin voi olla taidemaailmalle ja kulttuurimaailmalle tällaisessa niin kuin etabloituneessa yhteiskunnassa, etabloituneessa kulttuurimaailmassa voi olla vaikeaa tarkastella itseään itsekriittisesti ja myöntää itselleen, että taidemaailmassa, kulttuurimaailmassa on syrjiviä rakenteita ja on niin kuin gatekeepingia ja on stereotypioita ja on tosi niin kuin, ahtaita rooleja vähemmistöihin kuuluville. Ja totta kai se on nyt keskustelu, josta mun mielestä ollaan niin kuin ehkä viime vuosina myöskin päästy jonkun verran eteenpäin. On ollut paljon tämmöisiä mediakeskusteluja niin kuin kulttuurisesta omimisesta, vähemmistöjen representaatiosta ja että kuka saa esittää ja mitä ja kenellä on oikeus kenenkin tarinoihin ja näin edespäin. Tämä on myöskin niin kuin keskustelu, joka on lähtenyt rullaan, mutta että kyllä se on niin, että meillä on kuitenkin kauemmin ollut niin kuin syrjiviä rakenteita sisältävä kulttuurimaailma ja yhteiskunta kuin mitä ei ole ollut. Että kyllä sitä perintöä vielä niin kuin aika kauan tässä todistetaan. Kiitos. Tuulikki, miten tästä päästään jotenkin eteenpäin? Tai sä työskentelet koulutuksen parissa. Se on omasta näkökulmasta yksi niistä tärkeimmistä paikoista, mistä tätä yhdenvertaisuutta lähdetään viemään eteenpäin. Niin mitä mieltä sä oot? Millaisia syitä tässä on niin kuin taustalla? No ensinnäkin, kun sä kysyit, että miten me päästään eteenpäin, niin me koko ajan ollaan menossa eteenpäin ja tämäkin tilaisuus on todiste siitä.
Mä lähestyisin sitä kysymystä, että miksi taiteen yhdenvertaisuus ei toteudu sellaisesta näkökulmasta, että se ei toteudu, koska yhdenvertaisuus ja tasa-arvo on projekteja, jotka ei koskaan tule valmiiksi. Eli siinä vaiheessa, kun me tuudittaudutaan se ajatukseen, että maailma on yhdenvertainen, niin siinä vaiheessa on kyllä jo menetetty toivo kauan aikaa sitten. Eli sen takia, kun tuossa alussa sanoit, että 20 vuoden päästä vielä voitaisiin tätä paneelia täällä keskustella, niin se varmaan onkin. Ja 20 vuotta sitten me ollaan keskusteltu yhdenvertaisuuden tematiikasta, joka ehkä tänä päivänä on onneksi jo paremmassa kuosissa. Ja sitten taas tästä 20 vuoden päästä on taas uudenlaisia kysymyksiä. Eli mun pointti on se, että me ei voida koskaan lakata keskustelemasta yhdenvertaisuudesta tai lakata kyseenalaistamasta meidän niin kuin rakenteita tai arvoja tai itsestäänselvyyksiä. Ja sitten tietysti on niin kuin nyt jo tutkimuksenkin tunnistamia ihan niin kuin konkreettisia mekanismeja, mitkä sitä yhdenvertaisuutta estää meidän esimerkiksi taideinstituutioissa ja taidekasvatusjärjestelmissä. Ja ne, niin kuin tuossa Jussi mainitsi, niin ne yleensä perustuu tällaisiin niin kuin näkymättömiin ja huomaamattomiin käytänteisiin, arvoihin, toimintakulttuuriin ja niitä sitten niin kuin todeksi tai niin kuin näkyväksi tekemällä pystytään alkaa miettimään sit myöskin sitä, että miten niitä voi purkaa, mutta se ei tosiaan ole niin kuin yksittäinen asia tai yksittäinen teko, mikä siinä ratkaisee, vaan projekti, johon me kaikki tässä nyt osallistutaan. Tämä on siis aivan valtava vyyhti. Tämä on niin kompleksinen ja monimutkainen asia. Tässä on historiallisia vaikuttimia, tässä on kulttuurisia vaikuttimia, kielellisiä ja niin edespäin. Ja samaan aikaan tämä siis yhdenvertaisuuden edistäminen, niin kuin sanoit, tämä on lopun elämää. Me tullaan olemaan näiden kysymysten äärellä. Mutta nyt minua kiinnostaa tavallaan se, että kenen vastuulla tätä keskustelua tai yhdenvertaisuutta on edistää. Eli tavallaan te olette tutkijoita, sä oot tehnyt myös niin kuin freelancerina, taiteilijana hommia, sä oot töissä Kansallisteatterissa. Onko se tutkijan vastuulla, onko se yksittäisen taiteilijan, onko se taideinstituution vastuulla edistää tätä yhdenvertaisuutta vai miten me päästään niin kuin eteenpäin? Haluatko, vai pitäisikö nyt Petran aloittaa? Se sopii. Mä ajattelen tätä ehkä näin, että kun meistä jokaisella kuitenkin on tavalla tai toisella valtaa, ei aina paljon, eikä aina kovin niin kuin merkittävään suuntaan, mutta sitä valtaa kuitenkin aina on johonkin suuntaan. Ja tämä liittyy tosi paljon puheisiin niin kuin yksilön etuoikeuksista ja ihmisyhteisöjen etuoikeuksista verrattuna toisiinsa ja näin edespäin. Että kyllähän se on aina myöskin niin kuin, jos me puhutaan sitä yksilön vastuusta, niin silloin se riippuu tietenkin aina siitä yksilöstä, että mitkä ne on ne yksilön etuoikeudet ja sen yksilön valta. Ja totta kai niin kuin, tietyissä kontekstissa niin jollain yksilöllä on merkittävästi enemmän vastuuta kuin toisella. Mutta jos pohditaan sitä niin kuin tästä kulttuurialan näkökulmasta, niin ja jälleen tämä on ehkä semmoinen niin kuin identiteettikysymys kulttuurialalle ja taidealalle, koska on totuttu siihen, että kulttuuriala on se, joka täytyy taistella omasta tilastaan ja taistella määrärahoistaan ja taistella niin kuin siitä olemassaolon oikeutuksesta tiettyjä tahoja vastaan. Mutta että samalla myöskin niin, jos se kulttuuri ja se tuotettu taide on se niin kuin yhteiskunnan ääni, niin totta kai se on niin kuin aivan olennaisessa asemassa siihen, että millaista valtaa niin kuin sillä areenalla käytetään ja kenen ääni saa siellä kuulua. Ja ehkä sitten jos mietitään niin kuin niitä konkreettisia keinoja, että miten yksilö voi yhdenvertaisuuden puolesta toimia, niin totta kai siinä on niin kuin sitä niin kuin puhetilan viemistä, milloin itse on niin kuin puhumassa jostain, milloin voisi antaa tilaa jollekin toiselle ryhmälle, milloin on mahdollista moninaistaa sitä omaa jotenkin tuotantoaan ja milloin on mahdollista ihan vain konkreettisesti luopua jostain tilaisuudesta, jotta joku toinen voi saada ääntään esiin ja näin edespäin. Nämä on niin kuin ihan konkreettisia kysymyksiä, joita voi esittää itselleen, mutta sitten toisaalta myöskin, että on se myös sellaista niin kuin ajan hermolla pysymistä myös ehdottomasti, koska sellaiset asiat, jotka ennen olisi tulkittu
moninaisuuden ilmentymäksi tai kulttuurialan moninaistamiseksi. Tai minusta erinomainen esimerkki on just tämä kysymys siitä, että kuka kirjailija saa kirjoittaa ja minkälaisista yhteisöistä, jota tosi usein puhutaan just niin kuin, tai se on esimerkki, joka nostetaan tosi usein, aina kun tulee puhe kulttuurisesta omimisesta, niin joku kysyy tämän. Ja on se myös niin, että sanotaan 10-15 vuotta sitten niin oli niin kuin aivan erilainen vastaanotto sille, että johonkin vähemmistöön kuulumaton ihminen kirjoittaa kirjan, kirjoittaa tarinan jostain ryhmästä ikään kuin ulkoapäin ja ylhäältä päin ja julkaisee sen omana teoksenaan ja niittää siitä niin kuin itselleen gloriaa, että ennen se oli tapa ja niin kuin monille tahoille niin kuin myöskin arvostettu tapa tuoda jotain tiettyä yhteisöä esiin. Ja nyt yhteiskunta on muuttunut ja sitä ei ehkä enää katsota ihan samalla tavalla, tai sitä ei katsota enää samalla tavalla niin kuin tilan antamiseksi, vaan ennemminkin äänen viemiseksi. Että kyllä se on sellaista ajan hermolla pysymistä myös. Kiitos. Tuulikki voi tästä ehkä jatkaa, mutta mä jotenkin mietin vielä, sulla oli toi yksilön näkökulma. Mä oon itse käynyt siis monenlaiset eri taidekoulutukset läpi. Mä oon ollut niin kuin vapaissa, tuollaisissa yksityisissä tanssikouluissa, mä oon ollut musiikkiopistossa, mä oon käynyt lukion, joka oli taidelukio, mä oon ollut taideyliopistossa. Ja jotenkin mä oon miettinyt tosi paljon sitä niin kuin vastuuta yhdenvertaisuuden edistämisestä siinä niin kuin koulutuksessa. Ja mun oma kokemus on ehkä se, että se ei ole painottunut millään tavalla siellä, vaan että ajat niin kuin mun aikana, mä toivon, että ajat on jo muuttunut, mutta mun aikana se painopiste oli tosi paljon siinä, että me opetetaan taitoa. Että tässä opetetaan taitoa, että se ei ole koulutuksen, että nyt me opetetaan sitä niin kuin syvää taidetta, niin kuin mennään sinne syvään päätyyn ja että nämä jotenkin yhdenvertaisuuden asiat, ehkä se liittyy siihen, mitä sä sanoit aikaisemmin, että meillä on fantasia siitä, että koska niin kuin taiteen kenttä on avantgarde ja liberaali, niin siinä jotenkin se yhdenvertaisuus toteutuu itsestään. Niin sä oot ollut tekemässä tutkimusta tästä asiasta, niin miten sä näet tämän? Vastuun koulutuksessa. Onko se koulutuksen vastuulla edistää yhdenvertaisuutta? No tietysti on, ja ihan jokaisen yksittäisen kasvattajankin vastuulla. Vastuullisuushan on niin kuin etuoikeus, ja meidän pitäisi niin kuin pystyä lapsiakin ohjaamaan siihen, että he näkevät oman vastuunsa jo valmiina toimijoina sen sijaan, että me ikään kuin prepataan tulevaisuutta varten. Ja siinä mielessä vastuu on meillä jokaisella, mutta sitten tietysti niin kun, jos puhutaan rakenteellisemmalla tasolla, niin on institutionaalista vastuuta ja valitettavasti nykypäivänä näkee, että miten ne, jotka sitä esimerkiksi poliittista vastuuta kantavat, niin mieluummin pallottelevat sitä muille kuin ottavat itse sen vastuun, ja se tietysti sitten aiheuttaa paljon ongelmia. Tosiaan siinä meidän Arts Equal-hankkeessa siltä osin, kun ollaan pystytty keräämään niin kuin 6 vuoden ajalta tutkimustuloksia nyt nimenomaan taidekasvatuksen järjestelmien osalta, niin siellä niin kuin erottuu sellaiset asiat, niin kuin esimerkiksi systemaattinen ulossulkeminen tietynlaisen semmoisen niin kuin normaaliuden määritelmän idealisoinnilla, eli että meillä on niin kuin yleisesti jaettu ajatus tämmöisestä normaalista yksilöstä, joka on ikään kuin kykeneväinen tekemään taidetta tai ottamaan vastaan taidetta. Ja se elää hyvin monella tavalla ja on niin sanottu myöskin tämmöinen piilotettu niin kuin hegemonia, eli sellainen, että sitä on vaikea tunnistaa, koska se on niin jotenkin tullut sellaiseksi osaksi meidän todellisuutta. Ja sitten siellä näkyy myös sellaista etäännyttämistä erilaisilla käytänteillä, joilla voidaan niin kuin esimerkiksi sulkea pois vaikkapa yksilöitä, jotka ei ole riittävän hyviä systeemille. Ja sitten on myös erilaisia hierarkioita ja meritokratiaa. Ja meritokratialla tarkoitetaan järjestelmää, jolla suljetaan pois ne, jotka eivät ole riittävän hyviä tai riittävän kyvykkäitä. Ja nämä on sellaisia asioita, että ne voi kuulostaa ikään kuin, syyttäviltä tai radikaaleilta, mutta itse asiassa kun pysähtyy tarkastelemaan niitä meidän järjestelmiä, niin ne nimenomaan elää ja niin kuin
pysyvät kyseenalaistamattomina sen vuoksi, että niistä on tullut niin jotenkin normaali osa sitä järjestelmää. Ja niiden purkamiseen valitettavasti vaaditaan sellaista epämukavuutta aiheuttavaa keskustelua ja myöskin tekoja. Toi, mitä sä sanoit meritokratiasta, niin mä koen, että toi on koulutuksessa ihan hirvittävän kipeä piste, koska se liittyy jotenkin siihen, että usein kouluihin ajatellaan, että vaikka taideyliopiston pääsykokeisiin, että sinne otetaan hyvät ja lahjakkaat oppilaat. Mutta sitten meidän pitää lähteä miettimään sitä, että mikä on vaikka se lahjakkuuden kriteeri tai standardi. Ja Siis se lahjakkuusmyytti on kyllä asia, josta puhuisin mielelläni vaikka tuntikausia. niin kyllä, että mitä se lahjakkuus tarkoittaa ja millaista lahjakkuutta me nähdään, että vaaditaanko esimerkiksi tanssitaiteen laitoksille, ja tosiaan nämä asiat on muuttunut, mutta silloin kun on itse hakenut sinne, että piti olla vaikka ymmärrys balettitekniikasta, että sinne voi päästä. Ja sitten me päästään niin tosi kompleksisiin asioihin siihen, että mulla on ollut sellainen tilanne lapsena, että mulla on ollut varaa harrastaa tanssia, joka on ollut jo silloin 80-90-luvulla tosi kallis harrastus. Mutta kenellä on varaa harrastaa, kenellä on sellainen kotitausta, että sieltä tuetaan harrastusten pariin, onko harrastukset lähellä, niin kun me päästään niin kompleksisiin asioihin tässä. Ja sitten varmaan ehkä just se, että moni taiteilija työskentelee aika prekaareissa ja välillä jopa niin kuin tosi köyhissäkin olosuhteissa, niin sitten on tosi kivuliasta puhua siitä, että niin kuin tavallaan tuosta meritokratiasta, että mä pärjäsin ehkä myös sen takia, että mulla on ollut etuoikeuksia tietyssä suhteessa, eikä vaan sen takia, että mä oon tosi lahjakas. Mutta tästä me jotenkin päästään, mä haluaisin kysyä just sulta, koska tämä liittyy tuohon laatuun. Sä työskentelet Kansallisteatterissa, mutta sä oot tehnyt teatteria muun muassa niin kuin pakolaistaustaisten ihmisten kanssa. Ja sitten tavallaan silloin, kun tekee niin kuin eri konteksteista tulevien ihmisten kanssa, mutta myös ihmisten kanssa, jotka ei ole välttämättä teatterin ammattilaisia, niin sitten se laadun kysymys tulee aina niin kuin läsnä olevaksi. Että mikä on niin kuin hyvää teatteria? Niin mua kiinnostaisi, että miten sä oot siellä Kansallisteatterin sisällä lähtenyt tätä neuvottelemaan, esimerkiksi tätä kysymystä, että teatteri ehkä eri yhteisöjen kanssa näyttää erilaiselta, vai näyttääkö? Teettekö te samantyyppistä laadukasta hyvää teatteria kuin mitä muu Kansallisteatterin ohjelma on? Ja kyllä mä oon huomannut, että ihan mitä viedään Kansallisteatterin näyttämölle, se muuttuu omituisella tavalla kansallisteatterimaiseksi. Tää oli vitsi. No, ehkä mä tuohon voisin sen verran sanoa, että näissä hankkeissa, mitä mä oon vetänyt, ne on ollut niin kuin dokumenttiteatterihankkeita ja niissä on tietoisesti muodostettu yhteisö sellaisista ihmisistä, jotka muuten ei ehkä tässä yhteiskunnassa kohtaisi. Niin kuin surullista kyllä suomalaissyntyiset taiteilijat ja pakolaissyntyiset taiteilijat suurella todennäköisyydellä ei edes kohtaisi tässä yhteiskunnassa. Ja toisaalta vaikka just Vapauden kauhuhanke, josta sitten myöhemmin syntyi Porttiteatteri, joka tänä iltana esiintyy, niin siinä tehtiin yhteisö, joka muodostettiin Kansallisteatterin taiteilijoista ja vankilasta vapautumassa olevista ihmisistä, jotka myöskään suurella todennäköisyydellä ei edes kohtaisi tässä yhteiskunnassa. Että tavallaan tietoisesti muodostetaan yhteisö, joka pitää sisällään paljon erilaisuutta ja silloin ehkä se koko idea on siinä, että se yhteisö on muodostettu näin. Siinä on ihmisiä, jotka on stigmatisoituja tai marginalisoituja yhteiskunnassa ja sitten näitä Kansallisteatterin taiteilijoita. Ja he yhdessä tekee esityksen, joka on dokumenttiteatteria ja jossa kerrotaan niiden ihmisten tarinoita, jotka on haavoittuvassa asemassa ja he itse kertoo ja koko näyttämö on valjastettu tälle asialle ja totta kai silloin sen on tarkoitus olla sen näköistä, mitä se elämä on, mitä se kuvaa ja että koko homman idiksenä on osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun koskien haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä siten, että he itse on siinä puhumassa, että toiset eivät puhu heidän puolesta. Mutta koskaanhan ne asiat ei ole näin mustavalkoisia ja kun puhutaan yhteisöllisestä toiminnasta, niin siinä on valtava määrä muuttujia ja valtava määrä erilaisia eettisiä vinkkeleitä ja epäeettisiä vinkkeleitä ja koskaan mikään ei ole täydellistä, mutta kyllä mä tällaisesta haluaisin puhua, että ehkä tämä meidän keskustelu, en tarkoita juuri tätä keskustelua, vaan kulttuurinen keskustelu ylipäätään, niin helposti menee myös mustavalkoiseksi ja että luotaisiin sellaisia foorumeita, missä voidaan tehdä yhdessä, niin se on ihan tosi tärkeää ja tietoisesti tehdä töitä sen eteen, että erilaiset ihmiset yhdessä tekee asioita, niin sen takia ehkä
niin kuin tämä yhteisötaiteen käsite on niin kuin tullut tähän jotenkin mun elämään pikkuhiljaa, että en ole lähtenyt tekemään mitenkään yhteisötaidetta, mutta nyt varsinkin tämän Art Equal-hankkeen kautta niin uskon, että se on yksi avain moniin problemseihin, mitä meillä tässä ajassa on. Niin voi löytyä yhteisötaiteesta. Nyt mä vähän mainostan, kun kerta tämä sana tuli esille. Meiltä ilmestyi tämmöinen kuin yhteisötaiteen etiikkakirja. Tämä on aika vaikuttava pläjäys. Tässä on niin kuin 20 artikkelia ja tosi monenlaisista eri yhteisöistä, tosi monista eri taidelajeista, miten näitä yhdessä tekemisen problemseja on niin kuin lähestytty, niin että no nyt musta tuntuu siltä, kun tämä kirjakin ilmestyy, että meillä on tosi paljon mahdollisuuksia ja että pitää tarttua lusikka käteen ja niin kuin ruveta miettimään, että miten me kootaan, niin että me yhdessä rakennetaan tulevaisuutta, eikä poteroiduta. Kiitos. Mä haluaisin kysyä, mulla on pyydetty, että saa tai pitää kysyä myös haastavia kysymyksiä, niin mua nyt kiinnostaa tää, koska sä oot tehnyt musta tosi hienoa ja tärkeää työtä tuolla Kansallisteatterin sisällä, mutta sit samassa just äsken sanoit, että kaikki näyttelijät on kantasuomalaisia, valkoisia, suomenkielisiä. Miten se on mahdollista tänä aikana ja miksei se niinku muutu? Tai mä ymmärrän, että sit on ihmisiä, niinku hankkeita, missä on muun taustaisia ihmisiä, mutta miten ne hankkeet muuttuisikin siihen, että hei, tulevaisuuden Kansallisteatteri, kaikenlaisia erinäköisiä ihmisiä, erilaisia toimintakyvyn asteita, eri kieliä, eri etnisiä tai kulttuurisia taustoja. Miten me päästään siihen? Mulla ei ole siihen vastausta, ja mä tosiaan en ole Kansallisteatterin johtaja, mulla ei ole sellaista mahdollisuutta. Vielä. Pyrin siihen. Ja, mutta tässä puhuttiin tästä koulutuksesta ja niinku ehkä taidekasvatuksesta, mutta jos puhutaan niinku taiteilijakoulutuksesta, niin se on vielä vähän oma juttunsa. Ja teatteri on siitä hirmu hyvä esimerkki siinä mielessä, että meillä todella on niinku vaikka Kansallisteatterissa niin ihan kaikki näyttelijät on suomalaissyntyisiä, suomea äidinkielenä puhuvia. Siellä ei ole niinku sellaista moninaisuutta. Totta kai kaikki yksilöt on erilaisia eikä sitä pidä väheksyä, mutta meillähän on nyt tämä tilanne käsillä, että meidän, niin kun, me puhutaan tästä representaatiosta, mitä me saadaan esittää ja mitä me ei saada esittää. Meillä on sitten näyttelijäkunta, jotka on aika homogeenisia. Eli voidaanko me nyt vain enää esittää itseämme ja ollaan siis todella päädytty umpikujaan. Mutta kai ne niin kuin siellä taiteilijakoulutuksessa on ihan tosi isot portinvartijat. Miten Suomessa voi tulla näyttelijäksi opiskelemalla teatterikorkeakoulussa tai Tampereen yliopiston Nätyllä. Ja tänä vuonna on eka kertaa sinne päässyt opiskelemaan henkilö, joka ei ole suorittanut peruskoulua suomi ykköskielenä. Eli että ne on ihan rakenteellisia, ne on lainsäädännöllisiä, ne on niinku, että kyllä meidän kannattaisi painostaa näitä portinvartijoita siellä koulutuksen puolella, myös Kansallisteatterissa ja ihan kaikissa isoissa instituutioissa, mutta siellä on sellaiset rakenteet, jotka aiheuttaa, että meidän kaikki näyttelijät on tietyllä tapaa samasta puusta veistetty, ollut tosi pitkään. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että sen asian pitää muuttua, mutta kun koulutus on tollainen, sinne otetaan 10 opiskelijaa vuodessa, se niinku todella hitaasti tuottaa sitä niinku uutta sukupolvea, että niinku, mitä mä voin sanoa, siellä on ainakin yksi, mitä pitää katsoa, mitä pitäisi miettiä, miten me saadaan sellainen systeemi, että meidän näyttelijäkunta edustaa sitä Suomea, missä me eletään, tästä Helsinkiä, mitä me eletään. Miksi siellä ei ole sitä moninaisuutta? Miten me päästään sieltä taidekasvatuksen tasolta sinne taiteilijakoulutuksen tasolle? Mitkä kaikki ne on siellä taidekasvatuksessa. Siellä on ovet on kiinni, mutta kun ne on sitten niinku kiinni ihan tälleen. Yksi ongelma on se, että Suomessa ollaan tuudittauduttu siihen mahdollisuuksien tasa-arvon ajatukseen. Eli kun hankkeen alussa esitin kysymyksen mun ikään kuin alma materille, eli musiikinopettajakoulutukselle täällä taideyliopistossa, että miksi meillä ei ole saamelaisyhteisöstä ketään opiskelemassa musiikinopettajaksi, miksi meillä on niin homogeeninen tämä opiskelijapohja, niin vastaus oli, että kyllähän tänne kuka vaan saa hakea, jos haluaa, mutta kun tämä just nimenomaan ei ole se asia, mistä pitäisi keskustella, vaan on niitä näkymättömiä sosiaalisia esteitä,
joiden purkamiseksi tarvitaan sellaisia protagonisteja, mistä Jussi just puhui, jotka on ensimmäisiä jossain. Ja vasta silloin monesti niin kun alkaa ne silmät aueta, että todellakin on näin, että se on niin kuin se kyseenalaistaminen on tietysti vaikeaa, jos vaan joutuu kuuntelemaan tällaista urputtavaa tutkijaa, mutta sitten kun tapahtuu jotain niin kuin todellista, joka näyttää ne piilorakenteet, niin silloin jo sentään jotain liikahtaa. Mä voisin nopeasti vielä tästä taiteilijakoulutuksesta, kun Norjassa on hyvä esimerkki, että ei me välttämättä niin kaukana siitä olla. No, Nordic Black Theatre on Norjassa sellainen niin kuin, vähän niin kuin kadulta teatterikouluun tyyppinen, että niin kuin, ei tarvi osata norjan kieltä ja se on suunnattu niin kuin erityisesti maahanmuuttajataustaisille nuorille, jotka saa opintotuen ja ne opiskelee 2-vuotisen sellaisen niin kuin, ehkä pohjustavan teatterikoulun, jonka jälkeen yhdellä Norjan kansallisteattereista on niin kuin yliopistotasoinen maisterikoulutus, jonne voi pyrkiä sitten sinne. Tai en muista, oliko se kandikoulutus. Mutta kuitenkin siellä on ihan oikeasti mietitty sen, tässä mä puhun näyttelemisestä. Että Norjassa on mietitty, miten maahanmuuttajataustaiset näyttelijät, jotka ei puhu norjan äidinkielenä, voi päästä ammattinäyttelijöiksi. Meidän pitäisi tehdä se sama juttu. Meillä pitäisi olla semmoinen koulu, joka on niinku kadulta näyttelijäksi koulu, ja sitten siitä meillä pitäisi olla sellainen yliopistotason näyttelijäkoulutus, jossa Suomen ykköstä ei vaadita, ja se voi olla tosi hyväkin juttu, että puhuu jotain toista kieltä, että kyllähän siellä koulussa sitä kieltä oppii. Ja miksi kaikkien pitäisi puhua suomea samalla tavalla niissä niin kuin kansallisteatterin esityksissä, kun ei ne puhu muutenkaan täällä yhteiskunnassa ja niin poispäin. Mä haluaisin ehkä Petralta kysyä, koska sä oot työskennellyt myös politiikassa. Valitettavasti. Et jotenkin siis se, että meillä on olemassa yhdenvertaisuuslaki ensinnäkin, jonka pitäisi niin kuin tai tavallaan taata se, että jokaisella opiskelijalla pitäisi olla yhdenvertainen mahdollisuus osallistua siihen opiskeluun. Mutta tällä hetkellä sekään ei toteudu, eikä sitä oikeastaan valvo kukaan. Ja sitten on niinku musta niin hämmästyttävää aina jotenkin se, että sä sanot nuo asiat, mitä sä sanot. Niinku koulutusta kuitenkin tehdään verorahoilla. Ihan kaikki, jokainen Suomessa työskentelevä ihminen maksaa niitä veroja. Eli mun perheen, mun suvun, mun afrikkalainen isä myös maksaa näitä verorahoja. Mutta sitten jotenkin niitä tulppia ja portinvartijat on monessa kohtaa. Miten luodaan painetta? Miten niin kuin me ollaan nyt täällä taideyliopiston taidepisteessä, millaisia niin kuin konkreettisia keinoja tai niin kuin, tuleeko sinulle jotain mieleen, että miten me voidaan tätä nyt ihan oikeasti puskea eteenpäin ja edistää? Tässä oli monta hyvää ehdotusta. Esimerkiksi kuulosti upealta toi, että on joku sellainen pohjakoulutus, mistä et ei tarvikaan olla sitä 14 vuoden teatteritaustaa tai tanssitaustaa tai musiikkiopistotaustaa, jotta voisi olla mahdollisuus päästä jonnekin koulutukseen. Mitä sulla tulee mieleen? No ensin tuosta yhdenvertaisuuslaki-esimerkistä, niin mun mielestä se on niinku, siis YV-laki sellaisenaan ja myöskin niinku ihan konseptina, että meillä on olemassa sellainen laki, on hyvä esimerkki siitä, mistä sä sanoit aikaisemmin, että kun yhdenvertaisuus on projekti, joka ei koskaan tule valmiiksi, niin yhdenvertaisuuslakihan monella tapaa on tällainen, että no niin, nyt meillä on tämä laki, joten nyt meillä yhdenvertaisuus toteutuu, koska suomalaiset noudattavat lakia, eikö niin? Että se on niinku, hyvä esimerkki siitä, että lait yksinään ei takaa sitä, että ne ei niin kuin yksinään muokkaa sitä todellisuutta, eikö niin, vaan ne yksilöt, jotka sitä lakia pyrkii noudattamaan, on ne, jotka sitä todellisuutta tekee. Ja samahan pätee myöskin, niin kuin, että meillä on Suomessa monia sellaisia niin kuin rakenteellisia ongelmia, esimerkiksi niin kuin rasismin ja syrjinnän kanssa, joita varten on olemassa lakeja ja joita varten on olemassa työkaluja, on olemassa keskustelua, jotka ei siltikään ole päässeet niin kuin pureutumaan siihen perustavanlaatuiseen ongelmaan, joka on se, että me ei Suomessa osata puhua rasismista tai yhdenvertaisuudesta tai vähemmistöjen asemasta tässä maassa. Ja siihen on niin kuin, varmasti niin kuin mikä tahansa syy, jonka siihen antaa, niin pitää jossain määrin paikkansa, mutta että kyllä se on niin että nyt vaikka jos mä mietin vaikka kun BLM oli tässä ihan äskettäin ja toki not my story to tell ja näin, mutta että miten niin kuin tarpeellinen ja merkittävä keskustelu sekin on ollut suomalaiselle yhteiskunnalle ja miten monelle se on tullut myöskin ihan puskista, että meillä on Suomessa tällainenkin asia, josta pitäisi puhua. Sama saamelaisten oikeuksien kanssa, että ylivoimaisesti niin kuin
yleisin kommentti, jota mäkin saan, on, että minkä takia mä en ole tiennyt, että meillä on tämän asian kanssa ongelmia. Niin se on niin kuin tätä samaa rakennetta, tätä samaa tietämättömyyttä ja tätä samaa niin kuin osaamattomuutta puhua asioista ja tottumattomuutta kohdata niitä asioita meidän yhteiskunnassa, joka tällä tavalla sitten heijastuu kulttuurimaailmaan ja taidemaailmaan ja etenkin sitten siihen, että teatterilla vaan siitä erinomainen esimerkki just, että kuka saa olla neutraali ja kuka saa olla se, joka muuntautuu joksikin toiseksi, kuka saa olla niin kuin carte blanche ja mä olin tästä niin kuin yhdessä toisessa paneelikeskustelussa Svenska Teaternilla, jossa puhuttiin tästä samasta asiasta, just näistä rooleista ja siitä, että kuka saa muuntautua ja miksi. Ja siellä oli niin kuin, monia tällaisia niin kuin vähemmistötaustaisia näyttelijöitä, jotka kertoi sitten niistä kokemuksistaan, että millaisiin rooleihin heitä on cäästetty. Ja se on sitten taas niin kuin, se on jo ihan oma todellisuutensa, jossa he elää, ja jos ei siitäkään niin kuin pystytä avoimesti puhumaan, niin eihän sekään niin kuin koskaan muutu, mutta että siinä me tullaan takaisin siihen yksilön vastuuseen ja instituution vastuuseen, koska ei se myöskään voi mennä niin, että aina silloin, jos vähemmistöön kuuluva pointtaa, että hei, nyt tämä ei ole mennyt niin kuin oikein ja että nyt mua on cäästetty niin kuin aina vaan tähän ja tähän rooliin ja mä joudun jatkuvasti selittämään tätä ja tätä, niin silloinhan se työ kuitenkin on aina siihen vähemmistöön kuuluvaan vastuulla. Mutta että se on niin kuin, it's a process. Tämä on kyllä aikamoinen prosessi. Tästä tulee ihan, siis totta kai tästä tulee ihan hirveästi erilaisia asioita. Yksi asia, mitä mä aloin taas miettiä, on myös se, että niin kuin tavallaan, että meillä on välillä sellainen vähän sellainen assimilaatiopolitiikka myös, että hei, tervetuloa tänne teatterikorkeakouluun, mutta sitten nämä on ne tavat, miten sitä tehdään, sitä taidetta. Niin tämä on sellainen kysymys, minkä kuka tahansa teistä voi vastata, mutta itse olen miettinyt sitä tosi paljon, että me toivotaan sitä moninaisuutta, me toivotaan sitä monikulttuurisuutta, mutta meidän instituutiot on rakennettu monokulttuurisesti. Eli sitten kun sinne tuleekin yhtäkkiä saamelainen, kamerunilais-suomalainen ihminen, virolainen, ihminen, joka on sokea, se yllättyy, ei me voida sulle järjestää mitään opetusta, ei me osata antaa sulle mitään työkaluja, miten sä oot tehnyt, ei toi toimi enää ollenkaan. Niin miten, tai tavallaan se, että jolloin tavallaan se yksi ihminen, joka sinne päätyy, se yksi niin kuin saamelaistaustainen tekijä tai se yksi musta suomalainen tekijä, niin sitten ne kuormittuu, niin kuin sä sanoit, ne kuormittuu ihan valtavasti siitä, koska ne joutuu tekemään siellä rakenteen sisällä sitä koulutusduunia, opettamaan opettajilleen, hei, tällaista kaikkea muutakin on tämän eurosentrisen taidekäsityksen ulkopuolella, tai mä en voi tehdä tota harjoitusta, koska mä olen pyörätuolissa, niin nyt minunko pitää keksiä tämä, miten tämä harjoite tehdään, vai opettaja, keksitkö sinä? Niin onko teillä tähän niin siis sulla oli selkeästi jotain, mitä sä halusit sanoa, mutta voidaan jatkaa siis tästä. Ole hyvä vaan. No siis assimilaatio on päivän sana. Se on kaikin tavoin päivän sana. Ja se on niinku semmoinen asia, jota mun mielestä näkee tosi monilla eri yhteiskunnan saroilla just tämä, että ja se myöskin osittain sillä on historiallisia syitä, että koska Suomi valtiona on rakennettu niin assimilaation pohjalle, että suomalaiset on assimiloitu osaksi tätä niin Suomi-aatetta ja Suomen lipun alle ja näin edespäin. Mutta että on siinä myöskin semmoisia piirteitä, että esimerkiksi just, että yhtäältä on vaikka pakko assimiloitu Suomessa tai Suomen valtion rajojen sisällä olevia vähemmistöjä ja sen jälkeen heidän kulttuuriaan on valjastettu sitä suomalaista tarinaa kertomaan. Saamelaiset erinomainen esimerkki tästä, toinen aktiivinen esimerkki, joka on noussut aika vahvasti esiin, on karjalaiset. Ja just, että tuntuu siltä, että ne kaikki ihmiset halutaan mukaan siihen Suomi-aatteeseen, jotta he voi muuttua suomalaisiksi ja heidän kulttuurinsa voi muuttua siis suomalaiseksi niin kuin erinomaisuudeksi. Ja sen kautta niin kuin kerrotaan tällaista niin kuin suomalaisen moninaisuuden menestystarinaa, joka vähän niin kuin karkeasti sanottuna, niin joka sitten niin kuin talloo niiden alkuperäisten vähemmistöjen päälle. Mun mielestä ei sen tarvitse tolleen mennä. Mä ymmärrän, että tuo kokemus voi olla tosi vahva, mutta mulla on kyllä ihan vastakkaisiakin niin kuin kokemuksia, että tavallaan kun kootaan sellainen yhteisö, jos on monenlähtöisiä ihmisiä ja jos se tapahtuu kaikki luottamuksellisesti ja yhteisestä sopimuksesta ja hyvässä ilmapiirissä, sehän on mielettömän niin kuin hienoa. Ja että niin kuin,
opeta sä mulle, miten tää pitää tehdä. En mä tiedä tästä mitään. Mä opetan sulle jotain, mitä mä tiedän. Opeta sä mulle jotain, mitä mä tiedän. Tavallaan mä pystyn asettumaan sun asemaan. Sä pystyt asettumaan. Me kaikki pystytään myös asettumaan toistemme asemaan ihan sama, mistä me tultiin, kun me ollaan ihmisiä ja me ollaan kaikki synnytty jostain ehkä äidistä ja meillä on ollut niinku tietyt jutut, mitkä kaikilla ihmisillä. Onhan meissä paljon myös sellaista, minkä me jaetaan, mihin me voidaan nojautua ja mä ajattelen, että meillä on niin paljon mahdollisuuksia siinä, että se on myös, mulla on myös moni ihan mielettömä, että kun sitä ei tarvitsisi katsoa niin negatiivisesti. Mulla on tosi monia kokemuksia, missä siis on tapahtunut valtavaa voimautumista, kun erilaiset ihmiset on kohdannut, asettunut toistensa asemaan ja siitä, että minä asetun sun asemaan, sä asetut mun asemaan ja me ollaan tosi erilaisia lähtökohtaisesti. Syntyy vielä joku ihan uusi dimensio, niin kuin joku uusi ulottuvuus, joku 3. ja 4. illusorinen persoona, että tavallaan niin kuin toi on tosi hyvä ja mä kannatan sitä, mutta mä ajattelen, että siihen voisi suhtautua myös sellaisena valtavana mahdollisuutena. Mut puhutko nyt, kun musta tuntuu, että tässä käydään nyt taas, ja tää vaan tekee sen näkyväksi, kuinka kompleksista tämä on. Mutta musta tuntuu, että tässä puhutaan myös vähän eri asioista, että on niinku yhteiskunnallinen se isompi tavalla assimilaatioprojekti, tai sitten se, että yhdessä proggiksessa, jossain suljetussa tilassa, joka on turvallinen tila, jossa meillä on yhteiset, sulla on valtavasti työkaluja. Sä oot tehnyt ihan hemmetin pitkään erilaisten yhteisöjen kautta, niin sit sulla voi olla työkaluja siihen, että tässä tilanteessa, tässä voi olla exchange niin kuin tällaisella tasolla. Niin sit vaan musta tuntuu tärkeältä aina sanottaa näitä niin kuin ääneen, että isommalla yhteiskunnallisella rakenteellisella tasolla se politiikka, mitä Suomi harjoittaa, on assimilaatiopolitiikka, mutta proggiksessa, ja sen takia mä myös itse teen taidetta, koska mä uskon, että taiteessa on potentiaali niin kuin kuvitella erilaisia, monenlaisia olemisen tapoja. Sori, jatkakaa vaan. Tuoda tämmöisen mesotason esimerkin, kun tässä oli nyt niin kuin makrotaso, eli tämä niin kuin assimilaatio koko yhteiskunnassa ja sitten ehkä mikrotason projektista, mutta koska koulutuksesta monesti ajatellaan, että se on sellainen mesotaso siinä välissä, niin mä haluan tuoda esiin, mä oon tehnyt vammaisten muusikoiden kanssa yhteistyötä ja koettanut rakentaa niin kuin myöskin tämmöistä inklusiivista tutkimusta, eli sellaista, missä tutkitaan ihmisten kanssa eikä heitä. Ja me varmaan tunnistetaan se, miten monesti yritetään paikata tätä monimuotoisuuden puutetta sillä just, että on niitä projekteja, että tässä on vähän joku kiva juttu vammaisille, vähän joku musiikkijuttu ja sitten on joku toinen kiva juttu. Ja ongelma niissä on se, että paitsi että ne on väliaikaisia, niin systeemin ei tarvitse muuttua. Niiden niin kuin perusrakenteiden ja niin kuin mainstream, vaikka pedagogisten käytänteiden ei tarvitse muuttua, koska ei ole tarvetta, koska se tehdään siellä projektina vähän niin kuin jossain syrjässä, mutta silti voidaan sanoa, että me ollaan nyt huomioitu myös nämä ja nämä ihmisryhmät. Ja me tehtiin sellainen interventiotutkimus juuri täällä taideyliopistossa, jossa kehitysvammaisiksi määritellyt muusikot tuli opettamaan meidän musiikin opettajaopiskelijoita. Ja siitä niin kuin syntyi just sellaista niin kuin uutta tavallaan semmoista kolmatta tilaa, sellaista niin kuin missä tehtiin näkyväksi myöskin sitä, että mitä on se laatu. Voidaanko puhua vaikka taidon ja musiikillisen laadun lisäksi myös pedagogisesta laadusta ja siitä, mitä nimenomaan aivan jokainen ihminen voi tuoda toisille ja opettaa toisille. Kaikilla on jotain opetettavaa toisilleen. Ja se herätti niinku sellaisia reflektioita sitten niinku sen tutkimusperiodin aikana meidän opiskelijoissa, jotka ei olisi ollut kerta kaikkiaan mahdollisia ilman näiden muusikoiden sitä asiantuntijuutta ja tavallaan sitä koko persoonaa ja toimijuutta. Ja kun se tulee ihmisiltä, jotka on perinteisesti laitettu sinne niin kuin siihen rooliin, että heitä autetaan, vaikkapa musiikilla ja taiteellakin voidaan auttaa heitä, ja nyt he niin kuin nousi tavallaan siihen niin kuin liidirooliin, niin se niin kuin näyttää toteen just niitä sellaisia piilossa olevia, mitä mä oon nyt tässä jo toistellutkin monta kertaa, mutta että tämmöisillä teoilla
ei vain puheella, vaan myös teoilla nimenomaan tuodaan sitten esiin niitä asioita. Ja sitten on pakko vähän reflektoida ja miettiä, miksi tämä tuntuu oudolta, miksi tämä tuntuu epämukavalta, miksi mulla herää semmoisia kysymyksiä, jotka kuulostaa mun mielessä jotenkin ennakkoluuloisilta, mutta nyt mun on pakko kysyä ne ääneen, kun mä työskentelen tässä ensimmäistä kertaa elämässäni vaikkapa vammaisen muusikon kanssa. Petra. Joo, kun me puhutaan niistä niinku yhteiskunnallisista rakenteista ja siitä makrotasosta nimenomaan, niin eihän se tarkoita sitä, etteikö voisi olla projektitasolla arvokkaita ja yhdenvertaisia kokemuksia sen moninaisen porukan kanssa. Eihän se tarkoita sitä, etteikö niin kuin assimiloivassa yhteiskunnassa ja ikään kuin niiden rakenteiden sisällä voisi olla tilanteita, jossa ne rakenteet ei toteudu tai että jos se kokemus onkin niin kuin positiivinen. Mutta että se, mitä mä tällä tarkoitan, on se, että niin kauan kun ne rakenteet on olemassa ja niistä ei puhuta tai että niistä puhutaan väärillä nimillä, niin kauanhan se on niin, että jos me yritetään asettua toistemme asemaan ja oppia toisiltamme jotain, niin kauanhan ikään kuin minä vähemmistöön kuuluvana on joka kerta, jokaisessa projektissa se, joka joutuu opettamaan sulle jotain, jota sun pitäisi jo tietää ilman, että mä autan sua ymmärtämään sitä. Ja siitä siinä on kyse. Eli tavallaan, että se yksittäinen kokemushan voi olla positiivinen silti, mutta että pidemmän päällehän se kokemus muodostuu erilaiseksi mulle vähemmistöön kuuluvana, kun mä joka kerta joudun kertomaan enemmistöön kuuluvalle, että millaista on olla minä, millaista on olla mun vähemmistöön kuuluva ihminen. Eli tavallaan niin, että tämä on niinku se tapa, jolla se niinku makrotason rakennekeskustelu näkyy sit niinku kahden yksilön välillä ja siinä niinku toisen asemaan asettumisessa. Ja sitten ehkä mun mielestä tässä on jälleen kerran, tämä on vaan ihan hirveän hyvä esimerkki niin kuin ylipäätänsä tämä keskustelu siitä, että nämä on niin todella kompleksisia aiheita. Että vaikka se, että me ollaan tehty projekteja tuolla kaapelitehtaalla Zodiacissa. upea meininki. Sitten mä astun ovesta ulos, sieltä saattaa tulla joku rasistinen kommentti. Eli heti kun mä astun teatteriin, niin kuin missä on upea, meillä on vuorovaikutus, jammailu, opin, sinä opit, me kaikki opitaan, kuvitellaan toisenlaista maailmaa. Mutta ne rasistiset rakenteet on heti kun mä astun sen tilan ulkopuolelle, joka on se turvallinen, luottamuksellinen tila. Jos sä oot työskentellyt pakolaistaustaisten ihmisten kanssa, niin ihan varmasti on kaikenlaiset turvapaikanhakuprosessit ja kieleen liittyvä syrjintä, rasismi, kaikenlaiset asiat vaikuttaa. Ja se on, niin kuin, sen takia nämä on niin hirveän vaikeita keskusteluja, että kun me puhutaan taiteen vapaudesta ja taiteen vapaus on jollain tavalla myös sellainen länsimaisen taiteen normi, ajatuksena siitä, että mä oon kaikesta vapaa, mä tuun tilaan, mä tuun vaan tänne tanssimaan niin kuin vapaa taakasta ja kummituksista ja normeista ja hierarkioista. Mutta sitten kun se on niin kivuliaita ja kompleksisia nämä asiat, että niin se mun kokemushistoria, mun koulutushistoria, mun ruumiin historia kulkee aina mukana mihin tahansa mä niin kuin menen. Jussi. Mä ajattelin tätä niin kuin projektisanaa, mikä on tässä tullut nyt paljon ja siitä ehkä haluaisin jotain pientä sanoa. Tuulikki sanoi, että tämä tasa-arvoasia on sellainen projekti, joka on vähän niin kuin ikuinen ja jatkuva. Niin kuin me ollaan 20 vuotta, niin 20 vuoden päästä vielä keskustellaan ja meidän pitää keskustella. Se on projekti, joka jatkuu ja jatkuu. Ja sitten toinen tällaiset niin kuin projektit, että meillä on niin kuin tämä projektitodellisuus, että me aloitetaan projekti. Tehdään nyt projekti, että todella tehdään hommia sen eteen, että vaikka kehitysvammaiset henkilöt niin kuin päätyy osaksi Kansallisteatteria ja me tehdään projektit, ne on siellä esiintyjinä ja ne on siellä katsomossa ja me tehdään kaikki sen mukaisesti. Ja sitten se projekti on ohitte ja mitä jäi jäljelle? Meidän arkkitehtuuri estää heitä tulevaisuudessa tulemasta. Me silloin, tämä on nyt siis, tätä ei ole tapahtunut koskaan, mutta mä nyt vaan esimerkkinä, niin kuin meidän arkkitehtuuri sen rakennuksen arkkitehtuuri tulee estämään sen, jos ei me nähdä niin kuin tosi paljon vaivaa, niin tulevaisuudessa. Ja että se on niin hirvittävän turhauttava tämä projektitodellisuus. Ja sitten kun me nimetään se projekti vielä, nyt mä otan jonkun uuden, vaikka että meillä on nyt tässä teatterissa X nyt tämä lähiöprojekti, tehdään lähiötaidetta. Ja sitten tai meillä on tämä projekti, että me tehdään juttu nyt sitten ikäihmisten kanssa. Tämä on tämä hoivataideprojekti. Niin kuin nämä etuliitteet, mitä sitten laitetaan tälle taiteelle, jos on oikein tosi hyvä tarkoitus, voi päätyä lisäämään sitä stigmatisaatiota. Miksi ihmeessä ikäihmisille pitää olla eri taide kuin keski-ikäisille tai nuorille? Eikö meidän se kulttuurinen oikeus on just se, että kaikki saa
että se taide on kaikille ja että se on niinku taide. Ei, että se täytyy olla lyöty joku leima siihen taiteeseen, että se voidaan paketoida niin, että kyllä sullekin, mutta sulle nyt vaan tämmöinen taide. En mä nyt oikein hyvin osannut selittää, mutta tavallaan... Sanotaan kohderyhmäshoppailuksi. No niin, kerro siitä. En halua. Mutta mun mielestä tämä on taas ihan hirveän tärkeä pointti. Tätä mä oon niin kuin moneen otteeseen kysynyt, että kenen taiteessa on ne etuliitteet? Saamelaistaide tai afrikkalainen taide tai urbaanitaide. Myös yhteisötaide-sana. Mun täytyy sanoa, että siis kaikki taidehan tapahtuu yhteisössä. Ihan jokainen taide. Tuolla huipputaide Kiasmassa, sekin tapahtuu tietyssä yhteisössä ja jotkut yhteisöt sen kohtaa. Et se on niinku just kiinnostavaa, että mitkä yhteisöt nimetään ja mitkä on niitä näkymättömiä yhteisöjä, josta päästään tähän niinku Tuulikin puhumiin. Sä oot puhunut moneen otteeseen näistä näkymättömistä niinku rakenteista. Niin jotenkin se, että onko ne nimeämättömät yleisöt usein niitä valkoisia niinku keskiluokkaisia tai koulutetumpia tai jotenkin toimintakykyisiä tai terveitä tai kyvykkäämpiä yleisöjä, vai et keitä ne niin kuin on nämä näkymättömät yhteisöt ja sitten on meillä erikseen nämä nimetyt yhteisöt? Tässähän on semmoinen tämähän on semmoinen inklusiivisuusparadoksi monella tapaa, tai semmoinen moninaisuusparadoksi, että yhteen aikaan tavallaan, tai että semmoisessa niin kuin vanhanaikaisessa yhdenvertaisuusajattelussa, niin sehän oli tosi progressiivista jopa, että no niin, nyt meillä on tätä saamelaista taidetta, ja että tavallaan, että silloinhan se oli keino niin kuin siihen, että tuodaan uudenlaisia toimijoita siihen taidemaailman piiriin, mutta se on niin kuin kiinnostavaa nähdä, miten nopeasti sekin konsepti on vanhentunut, ja just, että missä vaiheessa se lakkaa niin kuin auttamasta tiettyihin yhteisöihin ja vähemmistöihin kuuluvia taiteilijoita ja missä vaiheessa se muuttuu sitten taas esteeksi. Et pitäisikö meillä myös olla sitten, niinku, että suomalaistaiteen lisäksi puhutaan miestaiteesta ja naistaiteesta ja näin, että onko se niinku ratkaisu, mennään siihen niinku kaikki maailman etuliitteet vai se, että poistetaan ne etuliitteet ja auttaako kumpikaan sitten lopulta? Niin. Ootas nyt se juttu just katos mun päästä, kun mun piti se sanoa, se tulee ihan kohta takaisin. Ei haittaa. Oliko tässä jotain vielä? No mä haluan sanoa ehkä vielä tuohon, että kuka sitä, kenelle se taide on ja ketä ne yleisöt on, niin kyllä niin kuin Atsikuolissa kanssa tuli ihan niin kuin selkeästi esiin, että taide julkisena palveluna on niin kuin kohdistettu niille, jotka jo valmiiksi on kiinnostuneita ja suuntautuneita. Ja esimerkiksi vaikka resurssien lisääminen, sanotaan vaikkapa lastenkulttuurille, niin ei se niin kuin sitä yhdenvertaisuusasiaa poista, koska ne resurssit menee semmoiselle lastenkulttuurille, jota kuluttaa ne lapsiperheet, joilla jo on sitä kulttuurista pääomaa. Eli se vaan niin kuin, kumuloituu ikään kuin hyväosaisille. Joo, se nyt mä muistan, mitä tämä liittyy yhteisötaiteeseen, kun sä sanoit siitä, että kaikki taidehan on, että miksi se etuliite pitäisi laittaa. Ja mä alun perin vierastin tosi paljon sitä sanaa, en kokenut niin kuin samastuvani siihen, mutta sitten se vähän muuttui. Että jos nyt tässä yhteisötaide on niin kuin ehkä tässä kirjassa ja meidän siinä Arts Equal-hankkeessa ollut sellaista taidetta, joka on niin kuin, jota tehdään erilaisissa yhteisöissä niin, että ammattilaiset ikään kuin saa kutsun, että tuu tekemään meidän kanssa ja annetaan se tekijyys ei-ammattilaisille ja ehkä tuodaan heidän niin kuin näkökulma esille taiteessa ja taiteen keinoin ja yhteiskunnassa. Ja että tavallaan mä sit on aika innostunutkin siitä ja että se voisi olla jonkinlainen ratkaisu joihinkin sellaisiin lukkoihin, mitä tässä ajassa on, että tehdään yhdessä ja ehkä sen jälkeen, kun mä näin, että okei, me tehtiin toinen kotiesitys ja sitten mä niin kuin, että hitto, tää oli yhteisötaide jotenkin, että me tehtiin tää yhdessä. Tässä niin kuin toteutui se juttu ja mä tajusin, että miten suuret mahdollisuudet siinä on. Mutta käsite ei ole mitenkään pyhä. Mä oon valmis heittämään sen roskakoriin, jos tulee parempi tilalle ja oikeasti ihan vaan taide. Niinpä. Hei ystävät, meillä on 10 minuuttia vielä keskusteluaikaa ja mua kiinnostaa, mä oon erittäin ratkaisuorientoitunut ihminen. Te just on valmistunut Arts Equalin loppuraportti. Niin mitä hyviä käytäntöjä teillä on niin kuin tiedossa tai millaisia hyviä käytäntöjä on olemassa jo yhdenvertaisuuden edistämisen? Niin kuin, voitteko te mainita muutaman sellaisen, niin kuin te työskentelette kaikki eri konteksteissa, niin millaisia käytäntöitä on jo?
No tuosta Atsikuolista ehkä niin kuin tärkeimmäksi on noussut eri ammattiryhmien ja eri sektoreiden välinen yhteistyö. Et ilman sitä ei oikein niin kuin päästä hirveästi eteenpäin siinä, jos halutaan laajentaa niin kuin, taiteen yhdenvertaisuutta ja ehkä myös sitä, että kuka voi olla taiteilija ja mitä se on ja niin edelleen. Ja myöskin ehkä päästä eroon niistä lisääntyvistä etuliitteistä, mitkä muakin kyllä huolestuttaa, niin eri sektoreiden niin kuin välillä ehkä jopa vähän sellainen, että niin kuin, mitä mä sanoisin, ennalta arvaamaton ja niin kuin, ehkä vähän epärealistisenakin pidetyt kombot. Ja sieltä voi alkaa syntyä, jos nyt käytännön esimerkkinä esimerkiksi, että meillä on ihmisryhmiä, joiden kulttuuriset oikeudet eivät toteudu, koska heidän vapautensa yhteiskunnassa on institutionaalisesti rajattua, niin kuin esimerkiksi vangit, sairaalassa olevat, hoivakodeissa asuvat ja niin edelleen, jolloin se kulttuuristen oikeuksien toteuttaminen ei ole vain kulttuurikentän vastuulla, vaan siihen tarvitaan nimenomaan sitten sellaista ihan konkreettista sektoreiden välistä yhteistyötä. Oliko tässä hankkeen puitteissa joku siis tällainen ihan konkreettinen kokeilu? Onko sinulla joku sillä ihan konkreettinen esimerkki, että nämä tekivät tämän kontekstin kanssa työtä esimerkiksi? Niitä on ollut aika moniakin ja Jussikin varmaan ehkä osaa siihen jotain sanoa. Sä oot esimerkiksi siellä hoivapuolella tehnyt yhteistyötä, mutta joo, on ollut vankilateatteri, kokeilua, sitten on ollut niin kuin ihan kulttuuri- ja sosiaali- ja terveyssektoreiden yhteistyössä, joka menee sitten ehkä vähän enemmän sinne rakennetasolle eikä konkretiaan, mutta esimerkiksi kulttuuristen oikeuksien toteuttamiseksi, siis tämmöinen kulttuurinen hyvinvointisuunnitelma, joka vietiin maakuntatasolla niin, että niin kuin kaikki sektorit yhdessä osallistuvat sen suunnitelman toteuttamiseen. Jussi, mitä hyviä käytänteitä on? No ehkä siitä, eli tämä toinen kotiesitys, mikä valmistettiin Kansallisteatterin osana tätä Arts Equal-hanketta ja sen yhteydessä on tehty tutkimusta. Ehkä mulle, mikä tulos siitä ikään kuin tutkimuksesta on, niin on ehkä se isoin tulos on se, että Kansallisteatteri on juurikin tällainen portinvartija-organisaatio ja että juuri Kansallisteatterissa tehtiin tämä toinen kotihanke on tosi merkityksellistä ja siinä oli siis tämä yhteisö, se muodostettiin tavallaan kolmeenlaisia ihmisiä. Oli Kansallisteatterin taiteilijoita, jotka on Suomessa syntyneitä. Oli taiteilijoita, jotka on tullut Suomeen pakolaisina ja lopulta siinä esityksessä oli 4 esiintyjää, joilla oli ikään kuin sellainen tarina. Ja sitten oli vielä niin kuin ei-ammattilaisia, jotka tuli mukaan semmoisen matalan kynnyksen teatteripajan kautta siihen, jotka oli myös esiintyjinä siinä, joita oli ehkä noin 12 henkeä. Eli he oli niin kuin pakolaistaustaisia ihmisiä, jotka tuli meidän matalan kynnyksen teatteripajaan, niin ne oli kaikki tervetulleita. Ja että siis se tulos on aika huikea siinä mielessä, että näistä, joille ei ollut tätä taiteilija-identiteettiä ennen sitä, niin mä tiedän, että näistä 12 ehkä 6 tai 7 niin kuin tekee työtä taiteen ja kulttuurin alalla ja on sitä kautta löytänyt jonkunlaisen paikan suomalaisessa yhteiskunnassa, kun se surullinen tosiasia on, että integraatio ei toteudu. Että nämä mistä me puhutaan on tosi hotteja topikkeja, mutta on vielä isompikin topikki, että meillä niinku integraatio ei toteudu. Maahanmuuttajataustaiset henkilöt pysyvästi elää vain omissa oloissaan, eikä ole tekemisissä oikein niinku millään elämän alueella, vaikka meidän suomalaissyntyisten ihmisten kanssa. Tai että niinku meillä on tosi valtavia yhteiskunnallisia ongelmia, että taiteen tasa-arvo-ongelmat on tosi tärkeä juttu, mutta ne liittyy vielä johonkin ihan kauhean paljon isompiinkin vielä kysymyksiin, niin että tämä oli mun mielestä huikea juttu, ja mä luulen, että se liittyy siihen, että kun he pääsivät Kansallisteatterin, tämä kuulostaa nyt varmaan hirvittävän tämmöiseltä patronisoivalta, mutta kun nyt pääsi sinne, tuli näyttelijöiksi siihen niin kuin ammattilaistuotantoon Kansallisteatterissa, niin ne ajattelivat, että tämähän voi olla mun juttu. Ja sen jälkeen ne on mennyt jonnekin kouluun ja ne on mennyt johonkin mediatuotantoihin ja ne on mennyt filmiin ja telkkariin ja sinne ja tänne. Ja niin kuin löytänyt jonkun
täysin mielekkään ja hyvän niin kuin tien, mitä Suomessa voi kulkea, vaikka heitä ei sitten lopulta tulisi taiteen ammattilaisia eikä he haluaisi tehdä sen kanssa töitä koko elämänsä, niin että siinä vaiheessa, kun niille ei oikein ole ollut niin kuin mitään yhtymäkohtia tähän meidän yhteiskuntaan, niin se on ollut tosi hyvä juttu. Eli mun mielestä tästä voi vetää sen johtopäätöksen, että portinvartija-organisaatioiden on syytä aktivoitua. Se on hyvä pointti. Okei, meidän viimeiset minuutit. Petra. No, mä voin tuoda muutaman hyvän käytänteen meidän Kansallismuseon näyttelystä, joka käsitteli Kansallismuseon kokoaman saamelaisesineistön palauttamista Saamelaismuseo Siidaan. Me tehtiin näyttely, joka on nyt auki, ja tämä näyttely tehtiin yhteistyössä niin, että meitä oli siis Saamelaismuseo Siidasta oli edustus, Kansallismuseolta oli edustus, ja sen lisäksi meitä oli 3 saamelaista toimijaa mukana ikään kuin ulkopuolelta haettuna siihen projektiin. Eli varsin suuri työryhmä siis suunnittelemaan yhtä näyttelyä. Ja me kysyttiin itseltämme sen hankkeen jokaisessa vaiheessa, että miten me tehdään tästä sellainen näyttely, joka tarjoaa jotain saamelaiselle silmälle ja samalla tarjoaa jotain ei-saamelaiselle silmälle. Eli ikään kuin tunnustetaan se, että eri vähemmistöihin kuuluvilla on eri tapa tulkita tiettyä taiteellista tuotantoa, tiettyä kulttuurillista tuotantoa, ja pyritään siihen, että se kokemus on yhdenvertainen sen ei-vähemmistöön kuuluvan katseen kanssa. Ja silloin niin kuin, me päädyttiin tekemään niin kuin tietynlainen tuotanto, niitä keinoja on tietysti niin kuin valtavasti, mutta että kyllä se on sellainen asia, joka mun mielestä kuitenkin aina näkyy, kun on tehty tietoisia päätöksiä niin kuin tehdä jotain asiaa, näyttää jotain asiaa, näyttää jotain kulttuuria niin kuin sen kulttuurin omista lähtökohdista ja kysyä, että mistä on tälle kulttuurille hyötyä, että me tuodaan esiin, millä tavoin me voidaan parhaiten antaa tila tälle kulttuurille ja myöskin siis ihan, että millä lailla me tuodaan niin kuin sen kulttuurin todellisuus johonkin tilaan, jotta niin kuin se valtaväestöön tai ei-vähemmistöön kuuluva voi myöskin oppia jotain siitä kokemuksesta ilman, että se on niin kuin eksploitatiivista. Eli tällaisia esimerkkejä toisin. Hei, nyt meidän aika loppuu tähän keskusteluun, mutta kiitos ihan valtavasti. Kiitos Jussi, kiitos Tuulikki, kiitos Petra. Tämä oli tosi kiinnostavaa. Itse opin taas enemmän ja toivottavasti täällä paikan päällä ja kotikatsomassakin jotain opittiin. Eli annetaan meidän panelisteille aplodit tässä välissä. Kiitos. Ja ystävät, meillä siis jatkuu täällä ohjelma. Nyt mä haluaisin kutsua lavalle mun kanssa täältä Tuija Minkkisen. Ja sä oot Porttiteatterissa. Yes, aina voi antaa aplodit. Sä olet ohjaaja ja sä olet myös pedagogi. Kerro mulle ensin, että mikä on Porttiteatteri? No, Porttiteatteri on siis vankilasta vapautuvien, valvotussa koevapaudessa olevien tai rikostaustaisten yhteisöteatteri. Käytän tätä sanaa yhteisö, koska se on tässä kohtaa, sillä on tärkeä merkitys, koska me muodostamme yhteisön ja käytämme paljon energiaa siihen, että tämä teatteri on yhteisö, koska kyseessä on ihmiset, jotka ovat palaamassa yhteiskuntaan ja saavat ensin tällaisen kokemuksen ikään kuin yhteisöstä. Mä olisin nyt seuraavaksi kysynyt, että mihin tarkoitukseen tämä on syntynyt, tämä Porttiteatteri? No siis Porttiteatterihan syntyi aikoinaan Kansallisteatterin alaisuudessa tämmöisessä vapaudenkauhuprojektissa. Ja olin siinä alusta asti mukana pedagogina ja sitten hoksasin, että täällä on ihan mielettömästi niin kuin merkitystä ja tässä on hirvittävästi voimaa. Niin kysyin sitten kollegalta Sanna Salmenkalliolta, että miten on, että otettaisiko tämmöinen Porttiteatteri ohjattavaksi ja hoidettavaksi. Ja otettiin ja ollaan sitten tässä kohta 5 vuotta pyöritetty tätä Porttiteatteria. Miten tämä prosessi, nämä teidän prosessit konkreettisesti etenee? Että miten ihmiset, onko tämä jotenkin avoin haku vai miten te löydätte tekijöitä mukaan? No siis me lähdetään siitä, että me mennään ihan noihin avovankiloihin, missä on ihmisiä. Me mennään sinne ja me pidetään siellä työpajoja ja kerrotaan Porttiteatterista. Ja sieltä usein sitten ihmiset voi lähteä meidän mukaan tai tulla tänne. Me treenataan tuolla kaapelilla niin siviiliin treeneihin. Sitten me kierretään paljon myös tämmöisiä niin kuin, päivätoimintakeskuksia ja tämmöisiä tuetun asumispalveluyksikköjä.
ja mennään sinne ihmisiä hakemaan, ihmisiä vastaan. Ja meillä on myös niin kuin taiteilijoiden lisäksi tässä toimii myös vertaisohjaaja ja sosiaaliohjaaja. Eli se kynnys on mahdollisimman matala, että jos se ihminen on sosiaalisesti tosi ahdistunut, niin silloin sitä tullaan vastaan sinne treeneihin. Ja kerro vielä meidän katsojille, että missä Porttiteatterin esityksiä pääsee näkemään tai kokemaan? No meidän nettisivuilla on tällä hetkellä yksi kuunnelma, joka me tehtiin Sibelius Akatemian opiskelijoiden kanssa yhteistyössä. Sen pääsee nopeasti kuuntelemaan. Sitten meillä on Pivossa yksi tämmöinen Metsä minussa dokumentaarinen esitys, joka jossain vaiheessa, se on esitystaltiointi, elokuvallinen esitystaltiointi, joka jossain vaiheessa tulee suurempaan levitykseen. No nyt meillä on tammikuussa tulossa tämmöinen vähän intiimimpi esitys, mutta se tulee markkinointiin joulukuussa. Mutta mikä hienointa on se, että toukokuussa meillä on isompi ensi-ilta sitten tuolla Tanssintalolla. Ihan mahtavaa. Eli tästä vinkkejä sinne tänne ja kotikatsomoihin. Nyt mä kiitän sua Tuija. Ja hei, otetaan porttiteatterilaiset lavalle ja tässä pieni roudaus. Saa antaa aplodit kyllä. Okei, eli tää on laulu. Haluatko kokeilla ihan pienen tsekin tästä viulusta? Kun sä katsot sun menneisyyttä, onko siinä mitään hyvää? Kun sä suuntaat eteenpäin, onko siellä mitään? Ootko saanut sun talos valmiiksi, kaivanut hautasi? Kulkenut polkusi alusta loppuun ylpeästi. Minne vielä mennä voi, minkä laulun laulaa? Ei tule enää maanantai, vaan sokerinen sunnuntai. Minne vielä mennä voi, minkä laulun laulaa? Ei tule enää maanantai, vaan sokerinen sunnuntai. Kun sua eteenpäin viedään, painatko jarrua? Kun estetään, pusketko pää veressä? Olisitko saanut luovuttaa, parantaa maailmaa? Hyväksyä virhe, katsoa tulevaan. Minne vielä mennä voi, minkä laulun laulaa?
tiesi loppu, rakennatko lisää? Kun leipä loppuu, näetkö nälkää? Olisiko vaan parempi nauttia päivä kerrallaan? Tehdä asiat paremmin uudestaan. Minne vielä mennä voi, minkä laulun laulaa? Ei tule enää maanantai, vaan sokerinen sunnuntai. Minne vielä mennä voi, minkä laulun laulaa? Ei tule enää maanantai, vaan sokerinen sunnuntai. Ai, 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 minne vielä mennä voi, minkä laulun laulaa? Ei tule enää maanantai, vaan sokerinen sunnuntai. Minne vielä mennä voi, minkä laulun laulaa? Ei tule enää maanantai, vaan sokerinen sunnuntai. Lapsena ojassa, housut kurassa, aikuisena samassa jamassa, pinnasängyssä, kaltereiden takana, vanhempana, vankilassa. Talta kuusien, kivisteluolien, asemien ja pahvisuojien. Kuljet varoen, selkä kumarassa, itseäsi tukien, olet arvokas. Nuorempana, eksyneenä maailmassa, myöhemmin vika muistissa. Ennen niin nopeana, notkeana, nyt toisten armoilla, hoivakodissa. Tulet alta kuusien, kivisten luolien, asemien ja pahvisuojien. Kuljet varoen, selkä kumarassa, itseäsi tukien, olet arvokas. Kun lapsena kerroit murheita, kukaan ei niitä kuunnellut.
Nyt kun muistelen sun nuoruutta, me kaikki niitä kuunnellaan. Tuulet alta kuusien, kivisten luolien, asemien ja pahvisuojien. Kuljet varoen selkäkumarassa, itseäsi tukien olet arvokas. Tuulet alta kuusien, kivisten luolien, asemien ja pahvisuojien. Kuljet varoen selkäkumarassa, itseäsi tukien olet arvokas. Olisin erehdyksessä kaupunkiin syntynyt metsähiipiä, jos olisin perhonen. Silmällä pidettävä, katoava laji. Olisi jo munana ollut levoton, etsinyt parhaita bileitä ja toukkana karannut ikkunasta. Skipannut koko kotelovaiheen ja sen sijaan liittynyt päiväperhojen lahkoon. Paksupäiden parveen. Keräisin huomiota uhkarohkeille lentotaidoilla ja yksilöllisellä siipikuviollani. Komea selkäkarvoitukseni keräisi ihailevia katseita. Luultavasti olisin stedannut useampaakin hyönteismyrkkyä. Lennellyt pitkin Vaasan katua, siivet sikin sokin, verkkosilmät sameina. Kun olisi nuoruuden kokeilut kostautuisivat, eikä tuntosarviini olisi enää luottamista. Minä hiipisin kadulla ja etsisin metsää. Siivet olisivat revenneet, tuntosarvet katkenneet. Mustasta asfaltista keräisin päivien viimeisen lämmön. Maailman galse. Lopulta löytäisin Joutomaan laidalta metsän. Metsä kutsuisi hiipiä. Löytäisin huurteisen korren, jonka suojiin koteloudun ensimmäistä kertaa. Odottelisin kevättä. Auringon ensisäteistä kuorin seitin ympäriltäni ja koetan varoen siipiäni. Tutkin ympäristöä tuntosarvillani. Olen kauniimpi kuin koskaan. Lähden kohti metsän syvintä osaa. Potkin lunta koko talven. Mietin tästä mitään tuu. Kengät risaiset, eikä ollut naurussa suu. Kaupasta kolikoilla sain vain paketin leipää. Vaikka ei ole voita, ei käänny mun pää. Tein päätöksen, palaa vanhaan en. Tiedän edessä se kevät vielä tulee. Tein päätöksen, enää päätäkään en. matkalla usein kompastelin. Harhailin kujilla pimeillä. Töitä tekemättömiä murehdin, olemattomia kynsiä pureksin. Elät niskassa painoivat.
Elin pelkästään lainoilla. Nyt velkani maksanut oon, en elä enää pellossa. Tein päätöksen, palaan vanhaan en. Tiedän edessä se kevät vielä tulee. Tein päätöksen, Enää päätäkään en. tänään olen murheeton. Huomenna ehkä onneton. Vaikka ei sais edes sitä leipää, ei käänny mun päähän. Olen rehellinen itselle. Peilistä ei katso enää pelle. Joskus jaksaa, joskus ei. Silti päätöksen tein. Tein päätöksen, palaan vanhaan en. Tiedän edestä se kevät vielä tulee. Tein päätöksen, Enää päätäkään en. tein päätöksen, palaan vanhaan en. Tiedän edestä se kevät vielä tulee. Tein päätöksen, Enää päätäkään en. Se oli kai 72. Mä olin 6 vuotta silloin. Me asuttiin Martsarissa. Meillä asui paljon sukulaisia siinä samassa pihassa. Siihen aikaan hengasin paljon mun vaarin kanssa. Sanoi mun johtaja Olliksi. Oli toi jouluaaton ja aaton välinen ilta. Me istuttiin siinä keittiöpöydän ääressä ja vaari opetti mulle marjapussin kaksin peliä. No, siinä pelattiin ja mä väänsin sätkäkoneella vaarille sätkiä ja ei sanonut olla liian tiukkoja. Siihen aikaan vaarilla oli yleensä aina tollanen kori Lahden sinistä siinä keittiöpöydän jalan vieressä lattialla. Ja no, siinä kun mä duunailin niin spadduin, niin mä sain sitten ajatuksen, että mä otan kanssa sitä bissää. No, yhtäkkiä sitten tajuttiin, että mä oon ihan jurrissa. Mun faija oli tunnetusti ihan vitun väkivaltainen. Kaikki pelkäs sitä. Entinen merimies, nyrkkeilijä ja linnakundi. Peku tai Pablo kuulemma. No, vaari sit kelasi, että täytyy katoa poika viedä kotiin. Se roudas mut himaan siihen viereiseen rappuun ja kantoi sisälle. Mutta joulu kun oli ovella, niin mulle tuli sit mieleen, että mitähän lahjoja. No mä olin toivonut semmoista Matchboxia autorataa. Tsiikalle mestat, mutsi ja faija makkarin kaapista löytyi lahjat. Mä näin pitkän paketin, arvasin ja avasin sen. Ja Matchboxissa se oli. Mä olin onnellinen. Sammuin siihen viereen keinotuoliin. Seuraava, mitä mä tajusin, oli avokas päähän. Ja faija huusi, jääkäri, ylös!
Vaikka myöhästyisin putoavasta lentokoneesta, taikka erehtyisin uppoavasta laivasta, luoksenne silti haluaisin tulla, viettää juhlaa rauhallista rakkaiden kanssa. Te kaikki, jotka joudutte pelkäämään jouluna, myös ne, joilla ei ole omaisia. Te kaikki, jotka olette kaukana rakkaista, teille toivotamme me hyvää joulua. Oikeutta ei annettu teitä taaskaan tavata. Voitte silti viettää juhlan onnellisena. Soitan aattona tai kirjoitan kirjeen. Olette sydämessäni, oli juhla mikä tahansa. Te kaikki, jotka joudutte pelkäämään jouluna, myös ne, joilla ei ole omaisia. Te kaikki, jotka olette kaukana rakkaista, teille toivotamme me hyvää joulua. Ajatukseni teissä viipyy ja tuska rinnassani on niin tyhjä, kun minut lukkojen taakse ne asetti. En täällä kauaa ole, silti ikuisuuden. Pois kun joskus pääsen, aloitan elämän uuden. Te kaikki, jotka joudutte pelkäämään jouluna, myös ne, joilla ei ole omaisia. Te kaikki, jotka olette kaukana rakkaista, teille toivotamme me hyvää joulua. Te kaikki, jotka joudutte pelkäämään jouluna, myös ne, joilla ei ole omaisia. Te kaikki, jotka olette kaukana rakkaista, teille toivotamme me hyvää joulua. Hyvä yleisö, siinä nähtiin Porttiteatteri. Otetaan vielä kerran aplodit. Siellä kotonakin voi aplodeerata. Ja nyt meillä alkaa olla tämänpäiväinen taidepiste paketissa. Eli mä haluan kiittää vielä kerran teitä kaikkia upeita esiintyjiä. Mä haluan kiittää meidän panelisteja. Mä haluan kiittää Taideyliopistoa, että järjestää tämän keskustelun. Ja jos jotain tuosta keskustelusta jäi käteen, niin ainakin se, että yhdenvertaisuuden edistäminen on meidän kaikkien asia. Eli mä toivon, että jokainen omassa kontekstissaan, omalla tavallaan yrittää puhua näistä asioista, jotka on monimutkaisia, haasteellisia. Yrittää tuoda näitä vaikeitakin keskusteluja esiin. Yrittää miettiä aina sitä, että ketä täällä on yleisössä,
yleisössä, näyttämöllä, koulussa, ketä täällä ei ole ja miksi, koska me kaikki voidaan tehdä tästä kentästä vähän yhdenvertaisempi ja vähän parempi. Mun nimi on Sonja Lindfors ja mä toivotan teille kaikille oikein hyvää iltaa. Tää tallenne jää katsottavaksi YouTubeen, eli tähän voi palata ja tätä voi jakaa myös. Kiitos ja oikein hyvää iltaa. Kiitoksia.